Joo, Kari Ollila on nimi ja diplomi-insinööri koulutus ja olin yli 30 vuotta tuossa Ulvilan automaatioyrityksessä nimeltä SimCorp. Se on tavallaan tämän automaatiokeskittymän johtava yritys, niin siinä mukana. Jäin pois 2013 päivittäisestä johtamistyöstä ja liityin sen jälkeen melko välittömästi tähän bisnesenkeliverkostoon ja sitten ryhdyin myös tähän Satakunnan bisnesenkeliverkoston yhteyshenkilöksi Fibanin suuntaan. Meillä on semmoinen noin 30 enkeliä, josta voi sanoa, että noin 15 on enemmän aktiivista. Meillä on nyt viimeisenä parina vuonna ollut 4 pitch-tilaisuutta. Sen jälkeen yleensä on järjestetty tämmöinen enkelien lounastapaaminen, jolloin on sitten käyty läpi näitä pitsaavia yrityksiä ja katsottu vähän, että kuka vie asioita eteenpäin. Ja yleensä me on löydetty aika hyviä kuvioita siihen, että kaikki, jotka meillä on olleet pitsaamassa, on ainakin päässeet niin kuin seuraavaan keskusteluvaiheeseen. Ja tietysti toivon, että uusia innokkaita bisnesenkeleitä tulisi tähän verkostoon ja mun yhteystietoni löytyvät Fibanin kotisivuilta, muun muassa www.fiban.org. Sieltä löytyy. Kiitos.